Aloitin uutena yrittäjänä tämän vuoden alusta, kun ostin tämän Pogmi Oy osakekannan ja Mikkelin tilitoimisto oli siinä mukana ostoprosessissa heti alkuvaiheesta alkaen. Katsottiin yhdessä läpi vähän yrityksen aikaisempaa dokumentaatiota ja se antoi itselle varmuutta sitten siihen yrityskaupan loppuun saattamiseen. Vaikka nykyään lähes kaikki tilitoimistopalvelut hoituu kätevästi sähköisesti, niin itse arvostan sitä, että voi tarvittaessa mennä myös sinne kirjanpitäjän luokse paikan päälle ja nähdä kasvotusta ja käydä asiat läpi saman pöydän ääressä. Ja arvostan paikallista toimijaa ja paikallista yrittäjyyttä. Uutena yrittäjänä mä oon saanut Mikkelin tilitoimistolta apua moniin eri asioihin ja se tuo itselle turvaa ja luottamusta.